Best for soil. Vihreät lannat ja peittokasvit. Käytännöllinen tieto. Hei, nimeni on Mihaela ja kasvatan peittokasveja ja vihreää lantaa. Tässä videossa opit sen, kuinka kasvatetaan peittokasveja ja vihreää lantaa ja miksi ne ovat tärkeä väline maaperän terveyden parantamiseksi. Peittokasveja on muokattava yhden pääviljelyn sadonkorjuiden ja seuraavan pääkasvuston kylmön välillä. Pääsyyt peittokasvien kasvattamiseen on suojella maaperää erosiota vastaan, lisätä maaperän hedelmällisyyttä, parantaa maaperän rakennetta, helpottaa veden suodattamista ja pidättää ravinteet maaperän ylemmässä horisontissa. On olemassa useampi termi tälle kasvukäytännölle ja niitä käytetään enemmän tai vähemmän samassa mielessä, niiden välillä voi kuitenkin olla erityisiä eroja viljelyn hallinnassa, riippuen siitä, mitkä ensisijaiset syysi ovat peittokasvien kasvattamiselle. Kun peittokasvit yhdistetään maaperään, ne ovat yleensä nimeltään vihreä lanta. Välikasveja käytetään yleensä ravinteiden häviön ehkäisemiseksi, erityisesti typen uuttamiseen. Monta erilaista lajia käytetään peittokasvina, jokaisella on nimenomaiset edut ja vaatimukset. Jotkut ovat pakkasen kestäviä ja kestävät talvisäätä, muut jäätyvät helposti. Ravinteet, jotka ottavat vihreän lannan sadon, palautetaan maaperään, jota hyödynnetään seuraavan sadon aikana. Hyvin informoitu peittokasvien valinta parantaa sadon vuoroviljelyä. Peittokasvit, joiden patogeeninen alttius, joka eroaa vuoroviljelyssä olevista pääsadoista, vähentää maaperässä kasvavien sairauksien kokonaismahdollisuutta. Pest for Soil tietokannat ovat tehokkaita välineitä sen määrittämiseksi, mitkä peittokasvit sopivat parhaiten sadon vuoroviljelyyn. Peitekasvien tarjoamat juurierot ja lisäorgaaniset aineet voi stimuloida maaperän mikrobiaalista toimintaa ja vaikuttaa mikrobialisen yhteisön kompositioon maaperässä. Molemmat tekijät vakauttavat ja parantavat mikrobialista yhteisöä, joka osaltaan voi vähentää painetta maaperässä kasvavista sairauksista. Yksi peittokasvien pääryhmä on ruoholajit, mukaan lukien jotkut läheisessä sukulaisuudessa olevat viljasatoon. Ne ovat nopeasti kasvavia ja jotkut lajit kasvavat jopa alhaisissa lämpötiloissa. Siemenet näille sadoille on helposti saatavissa kaikkialla Euroopan alueella. Ruohopeittokasveja ei voida käyttää ainoastaan vihreänä lantana, vaan myös eläinten laidun maana. Useat ruoholajit ovat talven kestäviä. Toinen tärkeä peittokasvien ryhmä on kaalilajit. Ne kasvavat erityisen nopeasti ja ovat siksi hyviä rikkakasvien populaation tukahduttamisessa. Joitakin käytetään sairastapauksen alentamiseksi, viljarikkaissa vuoroviljelyissä, joitakin typen uuttamisen ehkäisemiseksi. Jotkut kaalien peittokasvit ovat talven kestäviä, kun taas toiset ovat pakkaselle herkkiä. Toinen kaalilajien etu on niiden syväjuuriset paalujuuret, jotka auttavat parantamaan maaperän rakennetta. Hernekasvilajeilla on se etu, että ne kiinnittävät typen ja näin varmistavat tämän tärkeän ravinteen seuraavalle pääsadolle. Useampaa hernekasvilajia käytetään peittokasvina alkaen pienisiemenisistä apiloista keskikokoisen rehuvirnan kautta aina härkäpapuun asti, jolla on suuret siemenet. Hernekasvit toimivat parhaiten, kun ne luodaan aikaisin kaudessa, ja niitä käytetään useimmiten seoksena muiden peittokasvien kanssa. On olemassa useampi nopeasti kasvava laji, jota yleisesti käytetään peittokasvina, kuten patselia, tattari, tai kehäkukka. Tarkemmat tiedot kaikista näistä lajeista on julkaistu Pestforsoil for Soil tietoarkissa Peittokasvit vaativat saman varovaista viljelyä kuin pääsanon kasvit. Hyvin valmistettu kylvöalusta on oleellinen menestyvälle peittokasvustolle. Typen soveltaminen on erityisen tärkeä voimakkaan peittokasvuston takaamiseksi kuitenkin samoin kuin pääsadon tapauksessa, edellisen sadon jättämä typpi on otettava huomioon. Kylvöalusta valmistaminen on oleellinen sadon nopean ja johdonmukaisen luomisen varmistamiseksi. Sen on sopeuduttava siementen nimenomaisiin tarpeisiin. On käytettävä terveellisiä siemeniä, joilla on suuri itävyysnopeus sadon menestyvän luomisen varmistamiseksi. Kastelua on tarpeen satojen kasvuun kesällä, erityisesti nopeasti kasvavien lajien tapauksessa, kuten sinapit ja durra. Valittujen lajikkeiden on oltava vastustuskykyisiä kaikkien oleellisia sairauksia ja tuhoja vastaan alueella, jossa niitä viljellään. Joillakin lajikkeilla on erityiset piirteet, kuten toissijaisten metaboliittinen sisältäminen, jolla voi olla biologisella desinfektiovaikutus. Saat lisätietoja biologisesta desinfektiosta nimenomaisessa videossa ja tietoarkissa. Jotkut peittokasvit tai lajikkeet kuolevat talven aikana, joka auttaa niiden sisältymistä maaperään seuraavana keväänä. Sellaiset lajikkeet eivät sovi vihreäksi lannaksi keväällä, koska ne mätänevät ennen niiden sisäistymistä keväällä. Toisaalta peittokasvuston kasvaminen kesällä erityisesti Etelä-Euroopassa, on oltava lämpöä kestävä. Siksi lajikkeen valinta, joka sopeutuu paikalliseen ilmastoolosuhteeseen, on kriittisen tärkeä. Koska peittokasvusto voi olla myös isäntäkasvi maaperässä kasvavalle sairauksille, niiden valinnan on sovittava pääsatojen sadon vuoroviljelyyn, joita viljellään tuoton saamiseksi. Ruoholajit sopivat erityisen hyvin vihannesten tuotantojärjestelmään, jossa ruohoon liittyvä laji kasvaa. Kaalilajit sopivat paremmin peltokasvien kanssa vuoriviljelyyn, jossa öljysiemen määrää lukuun ottamatta ei normaalisti kasva kaalilajeja. Sen sijaan ne eivät sovi hyvin vihannesten tuotantojärjestelmiin, erityisesti Pohjois-Euroopassa, jossa kaalivihanneksia kasvatetaan. Lopulta ja kaikkein tärkeimpänä peittokasvuston ja vihreän lannan valinta riippuu ensisijaisesti sen kylvöstä. Vähentää maaperässä kasvavia sairauksia. Välttää typen uuttamista. Suojelee erosiolta. Lisää orgaanista materiaalia. Riippumatta peittokasvuston mukautuvuus pääsadon vuoroviljelyllä on tarkastettava Best for Soil tietokantojen avulla.